Kestävän tulevaisuuden indikaattorissa on 10 kysymystä, jotka kaikki ovat keskenään rakenteeltaan samanlaisia. Sisältö ja kohde kyllä vaihtelee. Kunkin kysymyksen alussa on otsikko, joka tässä tapauksessa on oppimisympäristöt. Sen alapuolella on varsinainen kysymysosa, jota seuraa sitten arvioinnin toteutusohje, joka on samanlainen kaikissa kysymyksissä. Ja sitten tulee täsmentyvää tietoa siitä, miten tätä kyseistä indikaattoria arvioidaan. Tukidia kuvaa matkaa toisinta vasta oppilaitoksesta kohti ennakoivaa oppilaitosta, toisaalta ja toisaalta uudistavaa oppilaitosta. Ja ikään kuin tässä kuviossa maalissa ollaan tuolla oikealla ylhäällä. Tähän on tukidian on tehty apukuvausta siitä, että miten karkealla tasolla tämä matka jatkuu. Ja sen jälkeen on sitten varsinainen vastausosa, johon tässä esimerkissä ollaan jo vastattu. Se näkyy sykkivänä pisteenä, jonka paikkaa voi tarkentaa koko kyselyprosessin ajan, kun siihen näkee hyviä perusteluja. Ja niitä perusteluja on sitten täällä alhaalla. Ja näitä tekstiosia voi myöskin koko ajan muokata, poistaa, lisätä, samoin kuin voi asteikkovastaustakin modifioida. Ja voi vastata muiden vastauksiin, jolloin syntyy dialogiketjuja. Kaikki niin omat kuin muidenkin vastaukset ovat anonyymejä, eivätkä edes tutkimuksen managerit saa millään ilmeellä selville, kuka on vastannut mitäkin. Tämän arvioinnin yleisen perustelun lisäksi täällä on kaksi muuta kommenttikategoriaa. Toinen kehittämisehdotuksille, jolla voi konkretisoida tätä arvioitavaa kohdetta. Ja sitten on muut kommentit, jotka voivat esimerkiksi olla sitten tällaisia työjärjestyspuheenvuoroa tai sivulta muuten tätä ilmiökenttää. Tai liittyen vaikka teknisiin kysymyksiin.